saroilla ja altaassa näyttää olevan vielä parempikin meininki. Kymppiren alla on saunoja. Mites saunojat? Ari Autaase! Ja ihana ilma! Just näin, pitäkää hauskaa! Ari Autaase! Hei, napapiirin sankarit, mitäs teillä menee? Hyvin menee. Muistaako suksi? Hyvin muistaa, että kesä on. Loistavaa. Toimiiko hamu? Jaa! Toimii loistavasti. Miss Panda on täällä. Sisu Kisu. Mitäs Kisuille? Kiitos, hyvää! Hyvinkö kehrää? Joo! Ihan näitä kisoja kanssa aina kehrää hyvin. Mahtavaa, pitäkää hauskaa. Simmis Grani on täällä keltaisissaan. Mites menee? Sininen uni. Tosi hyvin! Oletko nukkunut hyvin viime yönä? Erittäin! Hyvä, pitäkää hauskaa. Hei, Salon uimareiden kesähipit, mitäs menee? Hyvin! Montako lenkkiä on uinut jo? Yhden! Montako vedät vielä? Lakia! Eli anna mennä vaan. Loistavaa. Ja täällä Viitosradalla on riihimäkiläistä meininkiä. Täällä on sinivalkoiset sankarit. Mites teillä menee? Ja täällä on liian kiireisiä mitään kommenteille, kun pitää paistaa uimareita altaaseen. Hei, mitäs täällä kuuluu porilaisille? Mahtavasti! Ootko mennyt ollenkaan vielä uimaan? Sulla on ihan kuiva paita. Mitä? Sulla on kuiva paita, meetkö vielä uimaan? Et mene. Miksi et mene?